Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamme. Hyvää huomenta. Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrov matkustaa tänään Turkkiin ja siellä tarkoituksena on keskustella ainakin Ukrainan viljasta ja sitten Turkin suunnitelmista iskeä Pohjois-Syyrian kurdialueelle. Mitä tästä tapaamisesta voi odottaa ja millainen on Turkin ja Venäjän välinen monimutkainen suhde? Näistä asioista keskustellaan kohta uutista. Ja miten iso vaikutus sellaisella työllä on meidän kaikkien kansalaisten arkeen? Niin ehkä siitä voisi puhua julkisesti enemmän. Tässä olivat aiheemme tänään. Huomenna mietitään, kuinka pahasti suomalainen palkansaaja köyhtyy, kun korot nousevat ja hinnat kallistuvat. Nähdään huomenna. Moi moi. Hei hei.